Pienessä kylässä asui nainen nimeltä Vuokko. 60-vuotiaana hän oli rikas ylellisyydestä ja eleganssista, ja hänen kauneutensa näytti olevan koskematon ajan kulumisesta. Eräänä raikkaana kevätaamuna Vuokon ovelle oli laskeutunut paketti, joka oli kääritty ja sidottu herkällä satiininauhalla. Hän sitoi nauhan paljastaakseen upean muotokuvan itsestään. Vuokko oli hämmästynyt sen kauneudesta. Taiteilija oli vanginnut viehätyksensä täydellisesti, hänen kauniiden vihreiden silmiensä pilkeistä, viehättävään hymyyn. Hänen vaaleat hiuksensa kietoivat hartioiden ympärillä, ylellisen volyymin hehkuvana. Mutta mikä häneen todella vaikutti, oli rakkaus ja huolenpito, joka näkyi jokaisessa siveltimen vedossa. Tuntui, että taiteilija ei olisi vanginnut vain kaltaisuuttaan, vaan myös olemuksensa vuosien myötä tulleen voiman, lämmön ja viisauden. Pakkauksessa oli käsinkirjoitettu muistiinpano, joka oli kirjoitettu huolella. Rakkauskirje, täynnä ihailun ja kiintymyksen sanoja, joka ilmaisee syvän arvostuksen Vuokon kauneudesta, niin sisältä kuin ulkoakin. Ele kosketti häntä, ja hän tunsi lämmön leviävän sydämeensä. Hän ei ollut koskaan odottanut tällaista todistetta kauneudestaan ja arvostaan. Muistutus siitä, että ikä on vain numero, ja että todellinen kauneus ylittää ajan ja vuoden. Vuokko asetti hymyilevin huulilleen muotokuvan lipastolleen, jossa se muistutti häntä ympäröivästä rakkaudesta. Hän kulki päiväänsä luottavaisena ja itsevarmana tietäen, että häntä rakastettiin juuri sellaisena kuin hän oli säteilevä, kiehtova nainen, jota päivittäinen huolenpito rakasti ja suuteli. Olen tosi toteen rakastunut.